sinulla on ehkä tarina valmiina, olet kirjoittanut jo vähän vuorosanoja ja ajattelet, että nyt voisi jo ruveta kuvaamaan. Parasta olisi kuitenkin, että teet ensin kuvakäsikirjoituksen. Jos rupeat heti kuvaamaan, kuvaat paljon, niin editointiprosessista tulee pitkä ja aikaa vievä, eikä välttämättä hyväkään. Mutta jos suunnittelet tämän kuvaamisen tällä tavalla, käytät tällaista ruudukkoa, jota voit kopioida tai piirtää ihan vapaasti, niin voit suunnitella eri kuvakulmia. Hyvä olisi, että käyttäisit erilaisia kuvakulmia. Ja esittelen tässä nyt 4 erilaista kuvakulmaa. Ja aloitan yleiskuvalla. Yleiskuvalla yritämme kuvailla, mikä on tämä ympäristö, missä olemme, mutta emme pyri näyttämään ihmisiä vielä ollenkaan. Eli tällä haluamme näyttää, minkälainen on esimerkiksi koulun piha. Ja seuraavaksi koko kuva. Koko kuvassa pyrimme kuvailemaan henkilöitä ja miten he liikkuvat. Onko esimerkiksi henkilö vähän aran tuntuinen vai vaikuttaako hän hyvin rohkealta? Tässä voimme käyttää pelkistettyjä kuvia. Tästä on myös apua heille, jotka ovat näyttelijöitä tässä elokuvassa. Ei tarvitse kertoa kovin tarkasti, miten heidän pitäisi liikkua tai seistä, vaan he voivat nähdä tästä kuvasta, mitä heiltä odotetaan. Ja seuraavaksi meillä on puolikuva. Ja tällöin yritämme kuvailla, millaiselta vaikuttaa esimerkiksi keskustelu kahden henkilön välillä. Ovatko he iloisia vai vihaisia toisilleen? Mitä he sanovat on eri asia, mitä he ajattelevat. Eli tällä tavalla pystymme ehkä saamaan selville, mitä mieltä he ovat toisistaan. Viimeiseksi lähikuva. Ja tässä voi olla esimerkiksi kuva kädestä. Ja tällä haluamme kertoa sellaista, mitä emme voi sanoin sanoa. Eli tällä tavalla voimme tuoda esille sellaista, mitä henkilöt eivät sanoin kerro tässä elokuvassa. Tämän kuvakäsikirjoituksen otat mukaan kuvaukseen ja voit numeroida näitä ruutuja. Ja kun olet tehnyt onnistuneen kuvauksen, voit tähän kirjoittaa sen tiedoston nimen, joka löytyy kamerasta tämän kuvauksen jälkeen. Tämä helpottaa editointia huomattavasti. Sinun ei tarvitse katsoa kaikkia näitä otoksia läpi, vaan löydät heti sen oikean onnistuneen otoksen. Ja näin editointi lyhenee 10-kertaisesti.